tuli avauserässä ja jäi sitten viimeiseksi. Eli tässä Vili Sopan hieno maali. Joo, suora hyökkäys, hieno ylivoimamaali. Tietysti Kärpä pelasi tämän tilanteen kyllä todella huonosti, mutta että näinhän se aina menee. Ja sitten, no tässä vielä Hotsman syöttää ja Sopanen tekee ylivoimalla. Ville Mäntuma sitten aika pikaisesti tämän jälkeen mennään saman tien sinne Ville Mäntymaan tasoitusosumaan. Joo, tää on Stymppelin loistava syöttö tonne tavallaan kulmas tonne poikittain ja Mäntymaa tulee, et siinä nyt sit kaikki meni niin nappiin kuin ollaan ja voi, et syöttö ohitti Seikolan ja mitä enemmän mä nyt katon, niin kyllä toi Seikola on pitänyt pystyä toi pelaaja pelaamaan pois. Ja sitten toisessa erässä Joonas Donskoi Pelikanssin puolustuksen virheen jälkeen tekee 2-1 ottelun voittomaali. Joo, siinä nyt kävi sitten Latvalalle harmittava virhe ja Kärpät pystyi rankaisemaan sen välittömästi. Että totta kai tämä oli ottelun voittomaali ja ratkaisumaali, niin kyllä varmaan Latvalaa tänään ainakin harmittaa. No ihan varmasti. Jari Viuhkola maali seuraavaksi kolmannessa erässä 2 osumaa ja Jari Viuhkola tekee niistä molemmat. Ja kyllä nämä Kärppien kokeneet miehet olivat tässä kolmannessa erässä isossa roolissa. Kyllä, ja ehdottomasti pitää muistaa maalivahti Backlund, niin hän oli kyllä tämän voiton niin kuin avainhenkilö. Maalivahtipeli kanssa ei kaatunut maalivahtipeliin, mutta kyllä Backlund oli kuitenkin niin kuin selvästi niin kuin auttoi omaa joukkuettaan enemmän. Joo, ja siellä vielä yksi osuma, se meni tyhjiin. Ilkaistaanpa sekin sitten. Eli siitä Viuhkola tekee päätösnumeroiksi 4-1, ja sen jälkeen oli kosmetiikka. Siellä oli se yksi tilanne Pelikanssilla, mitä videolta tarkisteltiin, mutta kun tarkistellaan ja sieltä on näin nähty, niin sitä on turha pullikoida vastaan. Joo, ei se, siihen menee turhaa energiaa. Sitä varten meillä on ihmiset on tuolla ylhäällä ja nauhat ja muut ja ne katsoo ja heillä on ohjeistukset, mihin se saa puuttua. Ja jos sieltä tulee tuomio, että maali hylätään, niin se hylätään. Ei, se on mennyt aikaa se, että varsinkin tämä playoff-juttu on sellainen, että mitä enemmän sä jauhat vanhoja asioita, niin sitä enemmän sä kulutat sitä energiaa turhiin asioihin. Eli eihän tässä mikään muu ratkaise taas kuin seuraava peli ja seuraava erä ja seuraava vaihto. Tämä on hyvin yksinkertainen logiikaltaan. Näinhän se on, joo. Ja tässä taitaa olla vielä tämä tilanne ja siinä pohdittiin aika pitkään. Minkälaisen suunnan nyt tälle sarjalle antaa? Kärpät johtaa 2-1, mutta kyllä tässä voi vielä mitä vaan tapahtua. No joo, kyllä tässä on tämmöinen niin kuin oikein tyypillisen pitkän sarjan niin kuin oireet, että noin 3 peliä nyt on 3-0. Ja siellä tulee katkemaan aika moni noista, jopa kaikki mahdollisesti. Ja